Näin liikkeelle. IF Rotin 19-vuotiaat juoksevat siis rataa 3 ja Vaasa Intotseska rataa 4. Ja sitten hyvä vaihto siellä. Christopher Ervall antoi Frans Heklumille miesten viestissä, eli IK Valken sitten. Rasmus Ervall kolmelle osuudelle ja tuo Heklumin ja Ervallin vaihto meni ihan hyvin. Mats Höglund on sitten IK Valkenin ankkuri. 19-vuotiaassa varsin kova kisa voitosta. Nordrot tulee. Hei Affi! IK Falkenin miesjoukkue voittaa. Sitten IF Rot voittaa.